Joo, tässä taas. Jos otsikon mukaan poliisi ampuu aseetonta miestä, mustaa miestä selkään, tähän kuulostaa pahalta. Vai onko siinä kaikki? No, itse asiassa ei ole. Tässä on aika surullinen tapaus sinänsä, no aika karu tietävästi. Niin tässähän poliisit, niin kuin sanoin, että ne joutu ampumaan tässä vaiheessa tämän, etsintä kuulutettu kai itse asiassa, kun vähän tarkemmin tietoja siinä, että ne oli löytänyt jonkun ihmisen ja saanut vähän tietoja, että tässä on vähän muutakin tekellä. Mainitteko, että sitä oli aiemmin, että oliko se sama mies, jolla oli raiskaustuomio, pahoinpitelyä, aseen vähän uhkaamista ja muita vastaavaa, joten poliisit meni katsoa, että mitä hemmettiä oli tekeillä. Jotkut sanoivat, että se mies oli yrittänyt kahden naisen tappelua, estää ei tiedetä, että tarkkaan, ja ne meni sinne. Ja muutamia videokuvaa on, no, ihan aika karua sinänsä. Poliisit joutui sinne vähän kahnauksiin, ja uudessa videokuvassa ne yritti vähän pitää sitä kurissa fyysisesti, mutta se lähti ylös ja lähti kävelemään pois. Poliisit otti aseen ja käski pysähtyä sen, mutta se ei pysähtynyt, vaan lähti autoonsa päin menemään, ja yritti niin kuin autoa sisään, ja en tiedä, yrittikö istua siihen, vai ottaa jotain autosta, jolloin poliisit ampui sen. Sinänsä video löytyy netistä ja on aika karua sinänsä. Ja tästähän nyt sanotaan, että tästä lähtee taas kaikki muu sotku, mikä nyt siellä Amerikassa muutenkin tapahtuu. Sen sijaan pidän, niin kuin sanoin, surullisena ja karuna tapauksena. Mutta onko tässä nyt niin kuin muuta, että mitäs muuta poliisien olisi pitänyt tehdä? Tietenkin me ei ole helppo tässä vaiheessa sanoa, että jotain muuta keinoja tai muuta, mutta ennettekö ne ei ennettänyt niitä saada edes käyttöä. Eli mua vähän kummastutta. Jos poliisit tulee paikalle ja osoittaa sun aseella ja käskee sua pysähtymään. Mitä sä teet? Joo. Mäkin kuvittelen, että mä hyvin hitaasti nostan käten ylös ja muuta ja teen täsmälleen, mitä ne haluaa mun tekemään. Niin kuin, eikö tää olisi ollut niin kuin järkevä reaktio sinänsä? Yhdysvallat kaikista vioista huolimatta on tietääkseni jonkinlainen demokratia ja muuta vastaava, ettei siellä nyt ihmisiä niin kuin ihan suoraan, mutta varsinkin kun ihmisiä oli hemmetisti paikalla, videokuvakin tuli joku sivullisen, ja Yhdysvalloissa on takulla nytten niin kuin hemmetimmoista sotkua niin kuin siinä, että luulisin, että nämä poliisit tietää tarkalleen, mitä on tekeillä, että ei nyt mitään niin kuin suurin piirtein telotusta rupea tekemään suoralla kadulla, ellei nyt ihan sekopäitä ole. Eli tämä ei ole kovinkaan todennäköistä. Mutta tämä mies vaan jatko kävelemistä ja auto, jossa oli sen lapset sinänsä, aika karua sinänsä. Mutta minkä takia hän sitten varanti ne kaikki, eihän ne poliisit, mitä jos ne ei tiedä, ne ei tiedä, onko se mies edes huumeissa tai muita vastaava, ja kannattaako sun päästä sitä autoa, onko siellä aseita, veitsiä, pampua, tuliaseita, ja annetaan se auto, ja annetaanko se mennä ajelemaan sinne, se lapset kyydissä, ja me ei tiedetä, että mikä siellä taustalla, mitä jos se haluaa tehdä jotain pahempaa siinä, siellähän on jo niin kuin seksuaalirikostuomio ja muita ainakin, mitä ne epäili. Eli ei nyt kovinkaan hauska juttu tässä vaiheessa. Eli tässä on mielenkiintoinen oikeasti se kuva, mitä valtamedia vähän esitteli. Tietenkin kaikkia ei mainita. Se minua eniten ärsyttää Suomessakin valtamediassa, mitä ne tekee. Koska narratiivi muuttuu aina. Koska videokuva tietyllä tavalla ei kerro totuutta. Tämä ensimmäinen videokuva ei kertonut, että netistä löytyi ihan sattumalta ihan äskettäinkin toinen, että siinä se oli oikeastaan, ne poliisit oli yrittänyt painaa sitä maahan, mutta se oli noussut ulos ja lähtenyt ja siitä vaan poispäin kävelemään sinne auton toiselle puolelle ja kanssa. No, näin siinä kävi. Surullinen karu tapaus. Mutta onko tämä niinku sellainen, että poliisia voisi niinku syyttää? No, se mies nyt onneksi jäi ymmärtääkseni henkiin, mutta jotkut sanoivat, että se saattoi halvaantua selkärankaan vahinkoja. No, toivottavasti ei nyt pysyviä. Olisi kiva, jos saadaan oikeuden eteen, se saa selittää tekojaan. Minkä takia se ei toteillut poliisin pysäytyskäskyä? Kaksi poliisia osoittaa sitä aseilla ja käskee sitä pysähtymään. Ja mies ei tee niin. Ja, niin kuin sanoin, surullista ja karu tilanne, miten tämä päättyy. Mutta enkö mä, niin kuin, mä ymmärrän tilanteen. Mä pidän, että minkä takia se ei vaan pysähtynyt. Silti ihminen teki näin. Ja nyt taas Yhdysvalloissa lähtee niitä ampumisia ja muita kuin väkijoukot ja muut. Nyt on ollut jo yleisesti siellä niin kuin ampumisia. Mähän puhuin aiemmin siitä, että siellä pelätään, että nyt alkaa niin kuin ammuskella ne paikalliset, niitä mielenosoittajia. Ja nyt on kuulemma ollut jo muutama tapaus, että paikallinen
taloomistajia tai muita ampui jo varoituslaukauksia ja muita, ne lähti pois ja siellä on jotain ammuskeluja, aseilla osoitellaan ja muuta. Eli tämä on niinku valmis menemään seuraavaan asteeseen, että kaikki melakat ja kansalliskaartia ja muuta on kututtu jo apua pitämään järjestystä. Ja mulle tulee oikeasti se mielikuva. Sä jotkut sanoit, että Yhdysvallat on 10 vuotta Eurooppaa edellä tällaisissa asioissa. Esimerkiksi katsotaan Ranskaa tai Saksaa tai Ruotsia. Miten siellä eri lähiöt ja eri maahanmuuttajaryhmät tulee keskenään toimeen valtaväestön ja virkavallan ja yleensäkin toistensa kanssa. Onko tämäkin kohtaa tulevaisuutta niin kuin no, meillä Euroopassa? Tässä kaikki. Jatko.